¿Cómo se llama Oscar Lutowski aquello? Tämä on nähnyt, mitä tämä näytin 50 tuossa kohta 2 vuotta sitten. Nämä kaverit huomasivat taustan sinne yksityiskentällä. Et se voi olla. Ihan totta. Ilta meni hyvin, eikä sä ruvaisi turpaan. Se on Parker sinne. Se on Parker sinne. Sä et tullut maahan. Sinun on liian pelkkä biisi. Soita se lintu, please. Oikeasti tosi mukava, että on tullut paikalle tänne. Hyvät naiset ja herrat, Timo Rautiainen. Kirkkoversio Vesa-Matti Loirista. Se on kyllä totta. Jättävä sanoi vain Sarvi kova kepi. Sarvi Vuoren suuri kudokka. Mä oon kaikki nää ansainnut, mä pilkkaan tuolla meidän keikka-autosta. En ole Valtteri on tullut pyytänyt, kun se lyöjä on äkäinen, mutta Petosalon meidän saa pyytänyt, että on urakalle. Mitä se on? Oikeesti, eikö se ole Mervi Tapola näköinen? Ei, kauhe! Älä lähe!